Kuulostaa, että siellä on kuulostaa. Mä ehkä pidän tämän oven kiinni. Nyt tänne tulee kaikki. Mitä vittu on vielä Tällä tapahtuu. Mä pistin vähän tunnelmamusiikkia tuolla vessassa sua. Siinä on se scope. Se on täyteen ladattu ja siinä on parit kuulet lisää. Oi vittu saatana, kyllä huhkuu. Mitä toi oli meininkiä? Mitä mun kuulia lisää. Mulla on kengät vaan. En minä mitä. Täällä bensaa, mä käyn katsomaan. Mulla on bensaa. Tyhjiä, tää on niinku... Tyhjiä... Mitä vittua? Mitä sä teet? Mitä sä teet? Sä istut niinku sä istut aloilla, sä istut maan sisällä. Mitä sä liikut? Ota pleitsi. Mä menin asekärjestin sisään tuulos. Mikä me? Meillä on varmaan sama juttu, että on penkkeihin kanssa sitten. Te vittu. Vittu tää tärisee tää olla ihan Venä. Hei, Frosti. No. Onko mä ajamaan? Siitä tulis vähän mukavampaa kuvamateriaalia tänne. Venää nyt vittu. Joo, tuu vaan ajaa vittu. Tää on ihan älytön tää saatanan tärinä. Miten mä... Noin, noin. käännystää mistä? Hiirtä pohjassa. Pakki silmään, mennään tuon toiseen suuntaan, ei lähetä tonne päin. Niin, aha. Oi! Oi, mitä on vielä? Mitä? Tulee parempaa kuvamateriaalia! Joo! Mä olisin Annikaan jostain jotain. Ei, mitä tässä vittu tapahtuu? Hei! Mä oon tajuissani! Mä tuun pikkuja tajuissani. Mä oon näkee. Ei. Mitä vittua? Mitä vittu tapahtuu? Missä me... Mä näen vaan, että me ollaan ylös alas vissiin. Ei mitä vittu. Ei mitä vittua tapahtuu. Mä en edes vuoden verta. Kyllä mä tuun tajoin tästä pikkuhiljaa. En mäkään vittu. Tää rupee vähän niinku herää. Joo. Mistä vittu? Mitä? Mitä? Oh, nyt vaan hereillä, Mä oon ulkona. Oh. Vittu kun toi Joeli on tossa jo. Missä mä kirjoitin? Sä veit mun haulikon! Mun haulikon! Ei anna mun haulikko takaisin! Ei vittu. Otin kuva tästä. Ei vittu. Löysin ylimääräisen haulikon.